Tervehdys kaikille. Tervetuloa Fondia Academyin. Tänään meillä Fondia Academyin ohjelmassa kasvuyrityksen 10 lakikäskyä. Tarkoituksena tässä esityksessä on käydä läpi pähkinänkuoressa juristin näkökulmasta sellaisia asioita, johon jokaisen kasvuyrityksen tulisi pitää kiinnittää huomiota heti ihan alkuvaiheesta alkaen. Ennen kuin lähdetään tähän varsinaiseen agendaan, niin pitäisi ehkä mainita muutama sana juristin roolista kasvuyrityksissä. Me itse nähdään asia Fondiassa sillä tapaa, että juristin pitää ansaita olemassa olevassa tarkoitus. Se on ihan yhtä lailla kustannuspaikka kuin muutkin toimivat yrityksessä. Siihen menee tietyt kustannukset, joko omaan lakimiehen tai palveluna hankittuun juristipalveluun, ja sieltä pitää sitten hakea vastaavan kokoisia tuottoja. Se, millä se juristin tuottoja sitten ylipäätään ansaitsee, sillä on kolme päätehtävää. Ensinnäkin se on riskienhallinnan asiantuntija, eli sen tehtävänä optimoida yrityksen riskitaso muun muassa erilaisilla sopimusjärjestelyillä ja aktiivisilla toimenpiteillä. Toisena se on neuvotteluiden ammattilainen, hyvä juristi pelastaa neuvottelut ajautumasta umpikujaan ja tällä tapaa auttaa asiakastaan saamaan lisää bisnestä ja tekemään hyvää bisnestä. Kolmantena asiana juristi on henkilö, joka auttaa sitten asiakkaan liikkeenjohtoa keskittymään omiin hommiinsa sillä, että sitten pitää aktiivisesti huolen siitä, että dokumentit on kunnossa, pitää huolen siitä, että jatkuvasti asiat hoituu aktiivisella tavalla eteenpäin. Mutta tämä nyt pidemmittä puheitta, mennään eteenpäin sitten päivän varsinaiseen agendaan, eli näihin kasvuyrityksen 10 lakikäskyyn. Ja tässä seuraa sitten näistä ensimmäinen. Tee osakassopimus jo ennen kuin se tarvitaan. Voisi sanoa, että tämä liittyy samaan kokonaisuuteen kuin vanha tarina juristista, joka tapaa vanhat ystävänsä, jotka ilmoittaa, että he ovat kihlautuneet ja aikovat mennä naimisiin. Ja tässä vaiheessa juristin ensimmäinen kysymys on se, totta kai onnitteluiden jälkeen, että no mitenkäs olette miettineet avioehdon laidan siinä tapauksessa, jos sitten päätätte erota. Eli tämä kuvaa sitä juristin ajattelumaailmaa tältä osin, että vaikka asiat on hyvin, siinä vaiheessa kun uutta yritystä perustetaan, niin siihen tavanomaisesti liittyy tilanne, jossa kaikki yrityksessä mukana olevat tahot on tosi innostuneita. On hyvin tyypillistä, että kaikki vetää tosi mukavalla tavalla samaan suuntaan siinä vaiheessa. Ja tuntuu siltä, että meidän porukka on niin ainutlaatuinen, että ei meille synny mitään erimielisyyksiä tässä asiassa. Kuitenkin kokemus osoittanut aika paljon sen, että kun yritystoiminta lähtee menemään eteenpäin, useimmiten varsinkin kasvuyritysten kohdalla taloudelliset intressit kasvaa, niin siinä vaiheessa sitten myös ihmisten intohimot kasvaa. Voi olla törmätä erimielisyyksiä muihin. Osakassopimus on äärimmäisen tärkeä väline kaikissa kasvuyrityksissä. Pääkohtia, johon sillä pitää ottaa kantaa, muun muassa ensinnäkin yrityksen hallinto, kuka nimittää hallituksen, millä tapaa hallitus toimii, missä järjestyksessä päätökset tehdään, onko tarkoituksena jakaa voittoa ulos vai käyttää sitä yrityksen jatkokehitykseen, saako osakkeita luovuttaa vapaasti vai ei ja niin edelleen. Osakassopimuksella on, voi sanoa, että muutama tärkeä päätehtävä. Ensimmäinen tärkein tehtävä on oikeastaan siinä jo, että jo osakassopimusta laadittaessa, mikä toivon mukaan tapahtuu yrityksen perustamisen yhteydessä, tulee testattua se, että onko kaikki yrityksessä mukana olevat tahot samaa mieltä eri asioista. Eli kirjaamalla paperille käsityksiä, niin tullaan samalla varmistaneeksi, että kaikki on niiden kirjattujen käsitysten kanssa yhtä mieltä. Toinen tosi tärkeä osa osakassopimuksen neuvottelemisessa on se, että sitten sen jälkeen, kun se on kerran neuvoteltu, niin kaikki myös tiedostaa ne pelisäännöt, joilla mennään eteenpäin. Pitää muistaa, että osakassopimushan on vain osapuolten välinen sopimus. Sitä on helppo muokata myöhemmässä vaiheessa, jos siihen ilmenee tarvetta. Mutta kuitenkin se muodostaa sitä aina kehikon sille, että miten toimitaan. Viime kädessä osakassopimus saattaa tulla esiin sitten tilanteessa, jossa joku toimii vastoin yhdessä sovittuja päämääriä. Ja tällöin on tärkeää, että on olemassa kirjallinen sopimus, johon voidaan sitä vedota ja päästä jälleen taas toimimaan yhdessä sovituilla tavoilla eteenpäin. Eli ensimmäisenä suosituksena kaikille kasvuyrityksille pitää huolta siitä, että osakassopimus tulee laadittua, että se tulee aktiivisesti neuvoteltu osapuolten välillä jo ennen kuin sitä konkreettisesti edes tarvittaisikaan. Sen jälkeen mennään seuraavaan kokonaisuuteen.
eli huolehdi työsopimukset kuntoon. Tämä on asia, mitä kun tutkitaan kasvuyrityksiä, mihin aika paljon törmäilee erilaisten pääomasijoitusprojektien, yritysjärjestelyiden, muun yhteistyön yhteydessä. Ja aika usein näkee sen, että varsinkin jos töissä on yrityksen läheisiä tahoja, saattaa olla samaan aikaan omistajia, omistajien perheenjäseniä tai muuta, niin työsopimuksista ei välttämättä ole huolehdittu kovinkaan kummoisella tavalla. Kuitenkin tänä päivänä, kun mietitään sitä, että varsin nykyisissä suomalaisissa kasvuyrityksissä aika pitkälti niiden yritysten liiketoiminta, sen kasvu, niiden yritysten arvo ja omaisuus perustuu siihen, että minkälaisia immateriaalioikeuksia niillä on, minkälaista aineetonta osaamista, minkälaisia osaamisen tuotoksia niissä syntyy, niin yhä enemmän tulisi ottaa kantaa siihen myös, että millä ehdoin henkilöstö, joka tätä arvoa sinne yhtiön luo, siellä työskentelee. Muutamia keskeisiä asioita, mitä pitäisi aina työsopimuksessa ottaa huomioon, sen lisäksi ensinnäkin, että se on kirjallisesti olemassa, ja muun muassa tällaiset asiat kuin immateriaalioikeuksien siirtyminen työnantajalle. Tästä on olemassa tiettyä lainsäädäntöä, eli johonkin saakka päästään ilmankin kirjallisia sopimuksia, mutta jos haluaa sopia asiasta kattavasti, niin sisällyttää tästä erilliset lausekkeet sinne sopimukseen. Työnantajan intressissä, eli kasvuyhtiön intressissä aina saada mahdollisimman laajat oikeudet niihin asioihin, mitä sen työntekijät on työajallaan sitten tehneet. Toinen tosi keskeinen kohta sitten myös työsopimuksia, jos pohditaan sitä, että millä tapaa työsopimukset kontribuoi kasvuyrityksen arvoon, on se, että mitä on sovittu esimerkiksi kilpailukielloista. Hyvin tyypillistähän on se, että työsuhteen aikana ei saa kilpailla. Ja tätä asiaa tukee sitten jo lakikin omalta osaltaan. Mutta yksi asia, mikä on syytä aina miettiä yrityksen näkökulmasta, on se, että avainhenkilöt tulisi sitoa kilpailukieltosopimuksiin myös työsuhteen päättymisen jälkeiselle ajalle. Eli lähinnä tyypillisesti 6-12 kuukautta työsuhteen päättymisestä lukien. Siinä vaiheessa, kun yrityksessä on olemassa ainutlaatuisia innovaatioita, se ainutlaatuista osaamista, niin voi sanoa, että yrityksen valuaatio rakentuu pitkästi myös sen varaan, että millä tapaa avainhenkilöt on sidottu ja mikä on riski siitä, että he lähtisivät kilpailemaan yhtiön kanssa, esimerkiksi vaikka jonkun mahdollisen yritysjärjestelyn tai muun toimenpiteen seurauksena. Kolmas tosi keskeinen asia myöskin työsopimuksia on se, että joko työsopimuksessa tai erillisellä paperilla huolehditaan siitä, että kaikki avainhenkilöt, muutkin työntekijät, on sitoutuneet riittävän salassapitoon työnantajansa kohtaan. Nykyisin voi sanoa, että useat modernit toimivat organisaatiot jakaa oman organisaationsa sisällä aika paljon luottamuksellisia tietoja. Halutaan saada aika avoin keskusteleva ilmapiiri, joka on omiaan sitten synnyttämään uutta tietoa. Mutta tähän samaan avoimuuteen pitää myös sisältyä selkeät pelisäännöt siitä, että luottamuksellisista tiedoista ei puhuta sitten oman yrityksen ulkopuolella. Salassapidon osalta siitäkin löytyy lainsäännöksiä, jotka sinänsä turvaa jo salassa pidettävää tietoa, mutta voidaan sanoa, että muun muassa niiden keston osalta ne ei ole riittäviä. Eli kuten sanottu, työsopimukset tulisi hoitaa kuntoon kanssa heti alusta alkaen. Vaikka se saattaisi tuntua vähän hassulta tehdä yrittäjäkollegan kanssa työsopimuksia, niin se on molempien osapuolten etu. Kolmantena asiana immateriaalioikeudet. Äsken todettiin jo, että kasvuyritysten arvo yhä enemmän syntyy immateriaalioikeuksista. Niiden omaisuus on yleensä luonteeltaan yhä enemmän aineetonta. Tämä tarkoittaa silloin sitä, että immateriaalioikeuksien hallintaan pitää kiinnittää yhä enemmän huomiota. Jos mietitään aluksi, että mitä ne immateriaalioikeudet ylipäätään on, niin immateriaalioikeuksilla tarkoitetaan ylipäätään aineettomia oikeuksia, yleensä tyypillisesti yksinoikeuksia johonkin luovan työn tuloksiin. Immateriaalioikeuksia muun muassa tekijänoikeus, joka voi kohdistua, se voi kohdistua esimerkiksi kirjaan, se voi kohdistua taideteokseen, se voi kohdistua johonkin manuaaliin, mutta nykyisin voi sanoa, että aika tärkeänä osana myös tietokoneohjelmistot, joita tekijänoikeus suojaa.